Moi kaikki, X-laatikko on taas täällä ja me jatketaan tätä Terrariaa. Tää on nyt tää täysversio. Ja no, en tiedä mitä mä sanoisin, se edellistä tasoa ei ole nyt enää olemassakaan. Mutta luodaan uusi maailma. Ei pysty laittamaan mitään tuollaisia. No. No pelataan, on ihan hyvä nimi. En tiedä mistä keksin. Ui, tuossa on chesti. Okei, häh? Mitä tää on olevinaan? Okei, tää ei ainakaan oo hyvä maailma. Mutta otetaan vaikka tällä. Taas mulla on ylimääräisiä kamoja. Mitä? Musta. Tukka. Tämä. Tukan väri. Musta. Silmät. Musta. Aita. Musta. Toi toinen pata. Musta. Housut. Musta. Kengät. Musta. No niin. Tää on nyt ihan tyhmä nimi, mutta... Tällä ei ainakaan pitäisi olla mitään kammoa, jos vaan on muista maailmoista. Hyvä. Tällä ei ole mitään kammoja muista maailmoista. Loistavaa. Siellä oli aika hyvät kamat. Lisää chestejä. Mikä tuo on? Chesti kuitenkin. Kerrotaan nuo ironit tuolta katosta. Jos yletetään. Noin. Kaikki. Kerrotaan ironit lattiasta.
Tuossa on seittiä, näin mä. Seittiä. No kaikki on kiva, mutta siellä on liian pimeätä. Slime. No sinne, typerä slime. Puppu! No. Mun pitäis varmaan ehkä hakata puuta tässä. Noin. Noin. Tuossa iso puu, hakataan se. Noin. Noin. Katsotaan vielä nämä muutkin puut tästä, että saadaan rakennettua tuonne luolaan talo. En tiedä miksi just luolaan, mutta mun tekee mieli rakentaa sinne talo. Noin. Siinä on aika paljon puuta. Ei puuta, vaan siis puuta. Mulla on kaksi samanlaista. En tiedä mitä ne on. En tiedä mitä niillä pitäisi tehdä. Tiedän vaan, että nyt mä menen rakentamaan talon. Täälläkin on hämähäkin seittiä. Tähän onkin spavannut chesti, ei tarvii tehdä omaa. Aika kätevästi kävi. Mä jos siis tehdä tästä mitään kovin isoa taloa. Se on nyt vaan, että mä selviin täällä yön hengissä. Noin. Sitten mennään tänne. Mikä tuo on? Klaustik. No, me ensinnäkin tehdään torcheja. Siihen. Hei. Voi kyllä hei siihen vaan siihen. Mun täytyy hakata toikin sen takia, että mä saisin. Craft. Pöytä. Menkö se siihen? Te. Ovi. Craft. Noin. Tässä on mun nice little house. Ja no, se on todellakin pieni. Jei. Mitäs kaikkea kamaa mä nyt sainkaan tuolta chesteistä? Granaatteja! Aiks kätevää. Mä haluun tietää mikä tämä on. What the? Aa, se niinku spawnaa mut sinne alkuperäiseen paikkaan. Mä hajotin torchin. Tääks tää on kätevä? Mielestäni sitä ei saa ottaa käteen. Mä saan 8 ironia, se on hyvä. Mitä tämäkin oli olevinaan?
En tiedä, aivan oreakin näyttäisi nyt mulla olevan. Sitten pitäisi varmaan saada storia jostain. Että saadaan uuni, että saadaan suotettua ne loputkin ironit. Pitäisi jossain vaiheessa tehdä se armor-juttu, että saadaan aivan armoreita. Ne on nimittäin aika hyvät, ne aivan armorit. Pitäisi ainakin tehdä hammeria. Pitäisi tappaa ne bossit. Kauheasti pitää tässä tehdä asioita. Tästä tulee nyt mun virallinen kaivos. Oi, Slime on tulossa. Mäkin sua nopeampi. Demonai. Tietty niitä demo. Oho. Demonaithan ovat maailman parhaita kavereita. Niistä kuolee todella helposti. Ja mulla on slime talon sisällä. No niin, nyt se demonahan meni mun talon sisälle. Kuole, typerä demonai. Mä viitin mennä sinne. Noi, hyvä. Tehdään näitä vähäsen. 4 rintiä. En tiedä, riittääkö se. Jep, ei riitä. Nyt siellä on 2 tähteä. Mulla alkaa epäilyttää, että ne on jotenkin tärkeitä kerää tänne. Mä säikähdin tätä orattavaa, vaan nyt oravaa, kun siis... Ei demonaita, auts. No niin. Sitten yritetään hakea noita aika nopeasti. Noita tähtiä tuolta. Toivottavasti, että tänne tulee zombeja. Tai ne hävii ne tähdet sieltä, se on tää pahin asia. Mennä nyt niitä hakkaa, typerä tyyppi. Noniin, yes. 2 Fallen Staria. Sitten vielä kerätään nämä tästä tolta ja tuolla demonai, tuolla demonai, tuolla demonai. Sulkeudu, typerä ovi. Meni juokse, Fabian, juokse, zombie. Tää mun pitäisi olla tapettua. Pitää tehdä lisää näitä. Ainakin 3 enemmänkin. Granaatteja mä en uskalla heitellä, kun... Jes. Kamma oli just sopiva määrä. Oi, 2 green slimea. Mähän en green slimeille häviä.
Tai sitten häviin ehkä. Pitää muuten testata yhtä granaattia. No se ei ollut kovin tehokas. Ei, mä en mahu sinne. Tää on Fabionin granaatti. Ei lähtenyt helttiä. Mitäs lähteeks pupulta helttiä? Hei Bunny, don't come here. Ouli. Olikin vähän ärhäkämpi granaatti, mä kuolin. Melkein kuolin. Yeah. Oh my god. Mä tuulasin viimeisen granaattin ja kuolin. Tätä mä en tästä poista. Hautakivessä oli vikaa, siinä ei lue mitään. Ja sit hakataan taas kiveä. Sit mä oon hakannut tästä vähän kiveä, niin mä ehkä lopetan tän videon. Laittakaa sinne kommentteihin, että pidittekö videosta tai painakaa tykkään nappia. Sieltä kävelee, kuka se nimi oli? Fabian. Mä olen X-laatikko ja mä tässä nyt kaivan näitä kiviä. Ja green slime on tulossa tänne päin. Jos hakataan se pikillä. Yllättävän hyvin lähtee damakea sillä. Paljon mulla on kiveä. Joo, toi riittää sekä uuniin että siihen armorijuttuun. Sitten tehdään uuni ja armostatua. Nyt on tämä tähän. En tiedä mihin sen pistän, kun mun talo on ihan älyttömän pieni. Mä suurennan sitä. Ei tuu kovin hienoa taloa, kun mä suurennan sitä dirtillä, mutta I don't care. Tästä tuli ihan ruma. Kun mä osaan rakentaa taloja. Siihen meni vielä se viimeinenkin. Pitää hakata. Armostatua siihen. Pistetään se siihen. Ja furnaan se uuni, pistetään sen viereen. Siihen. Ei tuu se viereen, mutta aivan sama.
Montako minua on aivan? 13 vasta. Ei, hei, mä tarvin 2 lisää. Sinä green slime. Kuole. Mä tarvin 2 lisää. No. Ei sitten. Ei mikään pakko antaa. Mä menen tuohon talolle. Mä lopetan tämän videon. Muistakaa tykätä, että jos ette pitänyt, niin muistakaa vihata. Se on sitten. Moikka!